Täällä Ruskiksella on kehitetty erilaisia AACi-kommunikointikansioita ja ne perustuvat australialaisen puheterapeutti Gail Porterin ajatuksiin lausetasoisesta kommunikoinnista. Näitä kansioita on erilaisia ja eri kokoisia ja niissä on eri määrä merkkejä. Ja me autetaan sen oikeanlaisen kansion valinnassa ja muokataan siitä kansiosta käyttäjälle sopiva. Lähi-ihmiset tarvitsevat aina perehdytystä tähän kansion käyttöön. Ja se voi toteutua joko meidän palveluna tai sitten esimerkiksi oman puheterapeutin toimesta. Osaava kommunikointikumppani on avainasemassa, että lapsi tai nuori hyötyy siitä apuvälineestä. Kommunikointikansioista hyötyy lapsi tai nuori tai aikuinen, jonka omat keinot ilmaista itseään eivät riitä siihen kommunikointitarpeeseen. Ja samoin näistä kansioista on hyötyä kielellisten taitojen kehityksessä. Kansion avulla voit korvata tai täydentää puheilmaisuaan ja niistä saa tukea myös puheen ymmärtämiseen. Kansiot tukevat kommunikoinnin aloitteellisuutta, itsenäisyyttä ja tehokkuutta. Kansioissa on huomioitu erilaisten käyttäjien tarpeet ja niitä on eri ikäisille. Ne sopivat esimerkiksi myös liikuntavammaisille, näkövammaisille, kehitysvammaisille ja autismin kirjon asiakkaille.